Tervetuloa tänne MTK-järjestämään videohaastatteluun, jonne on kutsuttu kaikki MTK-yhdistyksien tai metsähoitoyhdistyksien jäseninä olevat Pirkanmaan vaalipiirin eduskuntavaaleissa olevat ehdokkaat. Minä olen Visa Merikoski ja toinen haastattelija on Mikko Kriikku. Lisäksi täällä on meidän seurassa ehdokas, joka esittelee itse itsensä. Joo, tervehdys vaan kaikille. Mä olen Jouni Ovaska, keskustan kansanedustaja ja eduskuntaryhmän varapuheenjohtaja. Hauska olla teidän vieraana. Kiitos. Ja tervetuloa myös mun puolesta, Jouni. Kiitos. Kerrotko vielä lyhyesti, mikä on sun yhteytes MTK:hon ja metsänhoitoyhdistykseen? No se tulee Hämeenkyröstä, että olen jäsen. Hauska, okay. Että senkin takia kiva olla täällä niin kuin oman organisaation edustajana. Kiva, että oot päässyt. MTK on tehnyt jäsenille tärkeistä asioista 10 teesiä teidän ehdokkaiden käyttöön. Jos näistä 10 teesistä pitäisi valita yksi, kaikista tärkein, niin minkä sä valitsit? No ennen kaikkea EU-vaikuttaminen. Se, että Suomen pitää vaikuttaa paremmin, ennakollisesti ja myös yhteisellä äänellä EU:ssa. Et nythän välillä se on ollut sellaista aika moniäänistä kuoroa niin parlamentissa kuin sitten täällä Suomen päässä. Ja kyllä mä näen, että se on tärkein paikka, koska EU:ssa tehdään ne maa- ja metsätaloutta koskevat linjaukset hyvinkin tarkasti. Mitä tämä tarkoittaisi käytännössä? Konkreettisesti kansanedustajana? No mä olen tällä kaudella vääntänyt ennallistamisesta ja saanut onneksi muiden puolueiden kanssa aika hyvän linjan, että Suomen linja on tiukka ja emme voida hyväksyä ennallistamisesitystä tuollaisenaan. Eli kyllä mä niin kuin näen, että eduskunnalla on sananvaltaa EU-politiikkaa, mutta meidän pitää huolehtia, niin kuin sanoin, niin että me alusta asti katsotaan, että mikä se meidän linja on ja kuunnellaan myöskin meidän järjestöjä ja elinkeinoelämää ja metsänomistajia entistä paremmin, jotta me saadaan se meidän viesti sinne EU-päähän kuulumaan, koska ei siellä ymmärretä oikeasti meidän metsäpolitiikkaa esimerkiksi. Valitettavasti näin. Niinpä. No jos saisi valita toisen näistä 10, mikä olisi toiseksi tärkeä? No ennen kaikkea se, että millä me saadaan kotimainen ruoantuotanto turvattua ja meidän tuottajille riittävä tulo. Eli tukipolitiikka ei pelkästään ole se, että millä tuloa tehdään, vaan meidän pitää olla kannattavaa bisnestä. Ja kyllä meidän valitettavasti tämä tilanne se, että meillä on kaksi määräävää kauppaa, jotka määrittelee hyvin vahvasti hinnat, niin tällainen nykytilanne ei toimi. Eli kilpailulainsäädäntö ja sitten entistä paremmin alkutuottajien ääni sinne neuvottelupöytiin, niin mun mielestä se on toinen asia, jonka nostaisin näistä teemoista. Pirkanmaa kasvaa vahvasti, Tampereen keskusseutu kasvaa valtavaa vauhtia. Sitten meillä on näitä isoja maankäyttöhankkeita, Suomi-rata toteutus nyt tai ei. Erilaisia energiamurroksen tuomia linjahankkeita on monenlaista. Nämä on kaikki nostanut sen esille, että meidän lunastuslaki on, niin kuin vaatii, että se oikeastaan huutaa uudistamista. Sitä on yritetty tällä hallituskaudella, Sipilän hallituskaudella edellisillä, eikä se ole, niin kuin, sitä ei ole pystytty uudistamaan. Mikä sun mielestä olisi sellainen elementti, että miten sitä pitäisi uudistaa, että maanomistajien niin kuin oikeusturva parantuisi? No varmaan tärkeintä on se, että hallituksessa ei olisi yhtään punavihreitä puoluetta. Ja toinen taas sitten, että kyllä kokoomuslaisillakin aika vahvasti kuuluu se niin kuin kaupunkien ja kuntien ääni. Eli he suojaa sitten sitä omaisuutta, että mitä kunnat laajentaa ja kasvaa, niin siellä ei ole aina se maanomistajan ehkä etu kaikista tärkein. Eli kyllä mä niin kuin näen keskustalaisena, että tämä laki on saatava läpi, sitä on valmisteltu pitkään. Maanomistaja tarvii kohtuulliset korvaukset siitä, sitten kun lunastetaan. Eli on ollut valitettavaa seurata tätä sivusta ja ei se sellaisilla hallituspohjilla mene, jotka eivät ymmärrä omaisuuden suojan arvoa. Selkeä vastaus. Jos nyt kumitin kävisitte niin, että hallituspohja on sellainen, että johon tulee sitten vihertää tai vasemmistoa tai ketä sitten hyvänsäkin, niin mikä olisi se sun argumentti, että millä me, niin kuin nämä sun esille tuomat ajatukset, niin saataisiin, millä saisi ne toiset niin kuin ymmärtää ja hyväksyä tämän? Argumentit meillä on kunnossa, että kyllä se vaatii vain neuvottelutaitoa hallitusohjelman neuvotteluissa, että ne kirjaukset siihen ohjelmaan on niin tarkat, että jo neuvotteluvaiheessa katsotaan, että mitkä ne korvausasiat on ja miten ne hoidetaan, ja sitten kun lyödään kättä päälle koko ohjelmasta, niin ne on jo siellä, ettei käy sillä tavalla, että ne jää sen hallitusohjelman toteuttamisen rattaisiin, ja silloin se jää semmoiseen pelin politiikkaan ja jää toteuttamatta, eli heti varhaisessa vaiheessa ne on sovittu.
tähän loppuun vielä, niin miten sä kiteyttäisit sun oman viestin muutamalla lauseella MTK ja metsänhoitoyhdistysten jäsenille? No, mun viestini on ennen kaikkea se, että pidetään huolta omaisuuden suojasta ja siitä, että me tiedetään kyllä suomalaiset maan- ja metsänomistajat, miten meidän maista ja metsistä pitää pitää huolta paremmin ja miten niitä hoidetaan. Politiikassa aina tulee viestejä siitä, että miten me, jotka toimitaan täällä maalla, niin ei välitetä luonnosta. Mutta mehän kyllä tiedetään, että me välitämme luonnosta ja haluamme sitä suojella, varjella ja hoitaa hyvin. Eli tehdään yhdessä töitä, jokainen omalta paikaltaan, me poliitikot omalta paikaltaan, te MTK-laiset omalta paikaltaan, jotta tämä suomalainen luonto, maanomistus, metsänomistus nousee entistä tärkeämpään arvoon suomalaisessa yhteiskunnassa ja puolustetaan ennen kaikkea niitä ihmisiä, jotka tekee töitä tuolla alkutuotannossa ja myöskin huolehtii meidän ympäristöstä ja metsistä. Kiitoksia oikein paljon haastattelusta, Jouni, ja menestystä vaaleihin. Kiitos paljon. Kiitos myös mun puolesta ja menestystä vaaleihin. Ja kiitos huippuhaastattelijoille. Kiitos.